saa sen kokemuksen niin sellainen löytää jotain uutta, mitä ei muuten olisi löytänyt. Maija. Kiitos. Se myös, mitä me voidaan tehdä alueellisesti, niin on se, että parantaa opintojen ohjausta ja uraohjausta. Ja uraohjauksella tarkoittaa nimenomaan sitä, että jos on kerran tarjolla erilaisia vaihtoehtoja, että mitä sä voit koulussa opiskella ja mitä sä voit siellä tehdä, niin niistä pitää puhua myös avoimesti, että miten ne vastaa työelämän tarpeita. Eli jos sä otat jotain ainetta ja lähdet sitä opiskelemaan, niin mitä sä saat sillä työelämässä ja mihin sä valmennattaudut. Et musta tuntuu, että on tosi paljon sellaista ongelmaa, että sä voit valita mitä tahansa, mutta missään kohtaa ei puhuta siitä, että mitä sä teet sillä taidolla työelämässä. Ja sitten jossain kohtaa, kun sä oot menossa sinne työelämään, niin tuleekin pettymys siitä, että nyt tää ei olekaan se työ, mitä mä haluan tehdä, vaikka mä oon halunnut tätä opiskella. Rivin toisesta päästä tuli tästä lihomisesta tämmöisestä juttua, niin kuntatasolla voidaan aika ratkaisevastikin vaikuttaa tähän sillä, että me luodaan oikeasti sellaiset kevyen liikenteen väylät, joita ihmiset haluaa ja uskaltaa käyttää. Se, että saataisiin ihmiset pyöräilemään, ei tarvitsisi sinkoilla jossain autojen joukossa, vaan oikeasti uskallettaisiin lähteä kouluun, töihin, polkupyörillä. Me voidaan sillä vaikuttaa aika pitkälti, että ihmiset ottaa ihan arkiliikuntana, hyötyliikuntana ja saadaan tätä kautta tätä ongelmaa saatettua. No niin, ja sitten jatketaan. Tässä on vielä 10 minuuttia, niin otetaan tuosta tuommoinen, että mainitse yksi keino, jolla nuorten syrjäytyminen saataisiin kurin, ja tähän saa yleisökin vastata, ja sieltä kiikutetaan mikrofonia. Jos on jotain mielipidettä löytyy, niin käsi ylös vaan. Täältä löytyy. Otetaan sieltä sitten ihan... Otetaan järjestään tää kierros sitten nopeasti. Jokaisella on jotain kuitenkin. Lyhkäiset spiikit. Tässä maassa on vanhemmuus ei ole mikään kova juttu. Tämä kuulostaa aika karikoidulta, mutta mä oon sitä mieltä, että pitäisi järjestää äideille ja isille kursseja, miten lapsia pitää hoitaa ja kasvattaa, koska se ei ole mikään in-juttu eikä todellakaan mikään itsestäänselvä juttu. Mä uskon siihen, että kun laitetaan päättäjät kohtaamaan niin kuin valtuutetut niin kuin valtuustokaudella, niin siitä tulee viisautta sitä kautta, että se tapahtuu. Että siinä on hyvin vaikea niin kuin kieriskellä enää siinä vaiheessa, kun se kohtaaminen tapahtuu sen valtuustokauden aikana, niin tehdä typeriä päätöksiä. Siis se, niin kuin, ja sivuuttaa niin kuin, tämä, mikä tulee ihmisiltä. Että tämä niin kuin, keskustelu tekee tämän edesvastuuttomuuden niin kuin hankalammaksi. Ja tätä itsenäisyyspuolueen muutos 2011, tämän täyskäännös Turun politiikkaa vaaliliiton myötä, niin on luvannut tähän, että järjestetään tämmöisiä kohtaamisia valtuustokauden aikaa. Kysymys oli siis, miten nuorten syrjäytyminen yksi keino. Joo. Miten nuorten syrjäytyminen? Harhauduin tästä edellisestä puheenvuorosta. Yhden keinon, jos saa mainita, niin ne olisi matalan kynnyksen varhaiset mielenterveyspalvelut, joiden nimi vielä parhaassa tapauksessa ei olisi mielenterveyspalvelu, jolloin se ei leimaisi mielenterveysongelmaiseksi ihmistä, joka ei sitä välttämättä edes ole. Tällä hetkellä julkinen valta murskaa nuorten unelmia ja kusee niiden päälle. Nuorison syrjäytyminen saadaan loppumaan sillä, että nuorisoa ei enää syrjäytetä. Eli kaikki keinotekoinen syrjäyttäminen, kuten esimerkiksi kannustinloukut ja vainoaminen, pitää lopettaa. Mä oon samaa mieltä tästä syrjäyttämisestä. Mä toin jo aikaisemmassa puheenvuorossa esiin sen, että mun mielestä syrjäyttämisen ennaltaehkäisyä parasta on se, että meillä on kunnollinen palveluverkosto. Ja se koskee sitä, että koulussa on opinto-ohjausta, koulupsykologeja, koulukuraattoreja. Nämä kaikki liittyy siihen, että se koulu on lähellä ja niitä ei kasvateta valtavan kokoisiksi yksiköiksi, johon niin ihminen hukkuu. Tärkeintä on se, että me päästäisiin tämmöisestä kilpailuyhteiskunnasta pois. Tällä hetkellä kaikki on kaupan. Siis se, että me sanotaan, että nuorten syrjäytymistä vastaan pitää taistella, koska jokainen syrjäytynyt nuori tulee maksamaan yhteiskunnalle niin ja niin paljon. Siis että me sitäkin asiaa lähdetään ajamaan
rahan näkökulmasta, siis sen inhimillisen hädän ja mahdollisesti itsetuhosta ja ajatusten sijasta. Eli se niin kuin, nyt pitäisi ajatukset kääntää ihan päälailleen tästä nykyisestä. Syrjäytymisen syyt on vissiin aika useita, ja mä en usko, että mikään yksi tietty toimenpide sitä täydellisesti pystyisi lopettamaan. Mä oon myös samaa mieltä siitä, että niinku se voisi vaikuttaa niin, että valaistetaan opettajia ja vanhempia tässä asiassa, pyritään niinku havaitsemaan tämä syrjäytyminen ja yksilöllisesti pyritään pääsemään siitä eri tavoin eroon, mutta yhtä tarkkaa toimenpidettä mä en pysty sanomaan. Työnteon pitää olla kannattavaa, toisin kuin se tällä hetkellä valitettavan useissa tapauksissa on. Eli ei voi olla niin, että kotona istuessa saa käteen enemmän rahaa kuin työtä tekemään. Mä palaisin kanssa taas siihen ennaltaehkäisyyn. Mitä se ennaltaehkäisy sit oikeasti tarkoittaa? Mun mielestä se on mahdollisuuksien turvaamista. Koulun, työn ja harrastuksen kautta, niiden kauttahan me kiinnitytään tähän yhteiskuntaan ja arkeen. Ja se ennaltaehkäiseminen on sitä, että me turvataan että meillä on sellaiset tukipalvelut, jotka turvaa sen, että me voidaan olla mukana yhteiskunnassa näiden kautta. Mikko, tosiaan. Ihan nopea kommentti tuohon äskeiseen. Mä olen täysin eri mieltä. Se ei ole koulu, se ei ole työ, se ei ole harrastukset, vaan yksinkertaisesti ihmisen persoonallisuus ja identiteetti rupeaa lähtemään siitä, että sillä on äiti ja isä. Se on se lähtökohta ja muut tulee siitä perästä. Sofia. Mun kotikaupunki on Parainen ja muutama viikko sitten tuli dokkari TV:stä, missä kerrottiin itsemurhista Paraisilla. Mun poikaystävä tappoi itsensä 16-vuotiaana, kun mä olin myöskin 16, en ollut silloin 29. Ja se yksi keino, millä me ehkäistään syrjäytymistä mielestäni on, että kaikille lapsille, nuorille ja myöskin aikuisille mun mielestä tämä on hieno metafori. Elämä on kuin pelto. Meidät kaikki lykätään sinne alas, kävelee, kukaan ei kerro miten kauan ja mihin suuntaan pitää mennä. Silmät sidotaan ja me kävellään siinä. Pelto on täynnä kuoppia. Ei ole väliä, että käveleksä eteenpäin, oikealle tai vasemmalle, niin jossain vaiheessa sä tiput kuoppaan. Ja ne työkalut, millä sä pääset siitä ylös, on ne, mitkä mä oon maininnut aikaisemmin. Eli meidän keho, meidän tunteet, meidän mieli, sielu. Ne on ne, mitkä ohjaa jokaista yksilöä. Harjoitus tekee mestari ja mestari harjoittelee aina. Eli kehoa voidaan kuunnella ja sitä voi oppia. Ei vatsahaava tuu päivässä. Ensin on pikkasen vatsa kipeä, ehkä on saanut työpaikan, jossa ei viihdy. Kun oppii kuuntelemaan sitä kehoa, okei, mulla on nyt yhtäkkiä vatsa kipeä, mistä se johtuu? No, se voi olla keliakiaa ja se voi olla stressiä. Eli pitäisi kehoa kuunnella, ajatuksia kuunnella, tunteita kuunnella ja toteuttaa se, mitä on. Sillä tavalla me ehkäistään, että tulee syrjäytyneitä nuoria ja itsemurhia. Siis ongelmia tulee, oikeasti niitä tulee ja tulee paljon. Niistä voi selvitä. Keinoja on kerrottu jo lukuisia. Suomalaista peruskoulua on kehuttu ja mä haluaisin löytää se ratkaisun sieltä. Kehittää, parantaa sitä, että sitä kautta jokainen nuori löytää paikkansa yhteiskunnasta ja ei joudu olemaan yksin. Nimenomaan siinä mun mielestä syrjäytymisessä on kyse, että jossain välissä joutuu yhteisön hylkäämäksi. Eli yhteisöllisyys on se mun lääke. Joo, no mulla on yksi kaveri esimerkiksi, joka tällä hetkellä miettii, että jos hakisi työpaikkaa jostain, niin hän totesi, että hän pitäisi tehdä ihan sairaasti duunia, että saisi sen, mitä saa tällä hetkellä, kun se makaa kotona. Eli tämä kannustinloukku, mihin ne ihan kauhean tehokkaasti ikävä kyllä pystyy puuttumaan kuntatasolla, on se kaikista tärkein juttu, mitä me voidaan tehdä. Et ongelma ei ratkea sillä, että me kaadetaan ämpärikaupalla rahaa tällaisen jonkun ongelman päälle, vaan se on ihan kysymys muista päätöksistä. Että poistetaan kannustinloukkuja, tehdään työnteosta aina kannattavaa. Mä nostaisin tässä esille kaksi asiaa. Ensinnäkin mielenterveyden ja toisekseen työllisyyden.
Tällä hetkellä esimerkiksi Turun ammattikorkeakoulussa on mielenterveyspalvelut niin huonosti saatavilla, että se on jopa lainvastaista. Eli se, että pitääkö niitä palveluja parantaa, se ei ole mikään mielipidekysymys. Niitä on pakko parantaa. Nykyinen järjestely on kerta kaikkiaan lainvastainen. Ja mitä sitten työllisyyteen tulee, niin perussuomalaisilla on suunnitelma siitä, miten Turkuun saadaan täystyöllisyys, joka samalla myöskin poistaa kaikki kannustinloukut. Kyllä, me kokeiltiin tässä yhtenä päivänä selittää se oikein juurtajaksain yleisölle yksityiskohteesti. Mä otin kellosta aikaa, siellä meni tasan 60 minuuttia. Onko mulla sen verran tässä käytössä? 10 sekuntia. 10 sekuntia. Martiaisenmalli.com. Uskon myös, että työ on parasta sosiaaliturvaa. Se keino, millä me pystytään ehkäisemään nuorten syrjäytymistä, on se, että me saadaan nuorille mielekästä tekemistä, saadaan nuoret myös töihin. Ja ensi vuoden alusta, kun yhteiskuntatakuu astuu voimaan, meidän täytyy pitää huolta siitä, että meillä on riittävästi resursseja Turussa toteuttaa se, taata nuorille työpajapaikkoja, harjoittelupaikkoja ja näin edespäin. Ja panostaa myös oppisopimuskoulutukseen, josta nyt on leikattu määrärahaa. Kiitoksia. Näin tässä on varmaan hyvä pikkuhiljaa lopetella, jollei löydy yleisöstä jotain kysyttävää jollekin panelistille. Sieltä löytyy vielä. Suurin osa turkulaisista tuntuu vastustavan ja tässä panelistitkin aika lailla järjestelmällisesti sanoi, että ei. Ja tässä nostit Maija erityisesti esille sen, että haluat kuunnella nuoria ja heidän toiveita kuunnellen tehdä sitten niitä päätöksiä. Niin tästä Toriparkki-kysymyksestä tuli mieleen, että kun täälläkin aika monet nuoret nostetaan punaisen lapun ja itse kuitenkin oot sen kannalla. Miten vastaat? Mä sanoisin ehkä näin, että mä en vastusta Toriparkkia. Että mä en ole ollut tässä asiassa mitenkään aktiivisena viemässä sitä eteenpäin. Mä itse kuljen bussilla ja pyörällä, että sillä ei ole mulle mitään merkitystä, että onko meillä Toriparkkia tai ei. Mutta mä en ole myöskään kokenut niin, että se olisi koskettanut mun elämää jotenkin, että mun pitäisi tässä nyt olla tosi aktiivisena kamppailemassa sen puolesta tai sitä vastaan. Mä itse asun tässä ihan keskustassa. Mä oon ollut 10 vuotta tuossa torikaupassa töissä, kahvilassa. Et siinäkin mielessä niin mä olen tiedän hyvin sen alueen ja se on mulle tärkeä. Tästä tuli tässä keskustelussa tosi paljon niitä uhkakuvia taas esille, että mitä siihen Toriparkkiin liittyy. Ja mä näkisin, että sen asian suurin ongelma on ollut tosi huono tiedotus. Eli se, että me ei olla millään tavalla pystytty tarpeeksi viestimään kaupunkilaisille, että mistä siinä on oikeasti kysymys, mitkä ne faktat on. Ja se on mun mielestä sellainen asia, mitä pitäisi pystyä parantamaan. Se liittyy taas nyt siihen osallisuuteen. Mä luulen, että se on yksi iso tekijä siinä asiassa, että minkä takia se on niin kiistelty, että kaupunkilaiset kokee, että he ei ole pystynyt siihen vaikuttamaan, he ei ole saanut siitä tarpeeksi tietoa ja se asia on kärjistymistään kärjistynyt. Ja siinä prosessissa on ollut tosi paljon ongelmia, eikä se munkaan mielestä ole, ei sitä ihan kaikkien taiteen sääntöjen mukaan ole todellakaan hoidettu. Mutta mä taas omassa mielessäni palaan siihen, että mä en näe, että se on sellainen hyvinvointikysymys tai sellainen tärkeä asia, josta meidän pitäisi täällä kaikkien kamppailla. Mun mielestä meillä on paljon tärkeimpiäkin asioita, mihin meidän pitää ottaa kantaa ja se ei ole mulle mikään ykkösasia. Näin, jollei mitään muuta enää löydy, niin annetaan aplodit tästä panelisteille. Ja jos jollekin jäi kuitenkin joku, mitä haluaa henkilökohtaisesti kysyä panelistilta, niin varmaan saa repästä hihasta kiinni vielä tässä näin. Ei mitään, kiitoksia ja hyvää illan jatkoa tai päivän jatkoa kaikille.